No niin, tästä lähtisi taas uusi Juhiksen vlogi käyntiin. Nyt oltaisiin tässä koulun pihalla vielä Tampereella tai oikeastaan Pirkkalassa. Eli nyt on tarkoitus lähteä käymään Jyväskylässä ja pitäisi käydä sieltä semmonen mönkkäri nappaamassa kyytiin. Mä kerron sitten myöhemmin vähän lisää, että nyt täytyy vaan lähteä ajamaan. Kello on minuuttia vaille 2:30. Eli mä oon siellä nyt aika lailla tasan 4:30 liikkeen pihassa, eli kerkeen ihan hyvin sinne. Eli sitten vaan drive täältä päälle ja matka alkakoon. Tadaa, siellä se olisi. Nyt pitää vaan ajella enää mökille, niin pääsee koeajolle. Eli siellä on testiin kuukauden ajaksi semmonen herkullinen lelu. Juu, ajetaan tästä nyt mökille ja katsotaan sitten mikä meininki. Täällä sitten nyt oltais viimeinkin mökillä ja täällä on tosi pimeetä, mutta tosiaan nyt ollaan ottamassa sitä kärriltä alas. Olen sitä jo vähän saanut peruteltua, nyt pitäisi vielä hypätä sisään ja laskea se viimeisen kerran tosta. Juu, on tää ihan oma hommansa ja varsinkin vähän pimeessä, mutta kyllä se siitä. Aikamoista kyytiä tällaisella tankerilla. Mielenkiintoista. Siellä on kädi. Ja tosta noin. Sitten vaan, vois lähteä mökkiä vähän lämmittelemään. Siitä se vaan. Näin se onnistuu, missä täällä on oven avaus. Ovet ilmeisesti sais lukkoon tarvittaessa. Mä en ole varma, on niin sijoo lukkopesä tossa. Vähän täällä on pimeetä, mutta semmonen mopo se nyt on. Kuvaillaan huomenna vähän paremmin, kun taas näkee jotain. No niin, nyt on uusi päivä valjennut ja pitäisi ensimmäistä kertaa käydä lyömässä Polaris tulille yön jälkeen. Mä vähän ajattelin, että täällä on ollut pikkupakkanen, mutta ei ilmeisesti. Ja näette varmaan, että mulla on vielä kylpytakki päällä. Tuli nyt lyömään mönkkäri jo lämpiä valmiiksi. Autas toi ovi. Katso, kun oven saa kokonaan sivulle. Eli täältä vaan jalkajarrulle ja antaa bensapumpun pyörähtää ja sitten vaan. Se kyllä todella hauskan näköinen vehje. Mä tykkään tosta keulasta. Se on niin tommonen hurjan näköinen. No niin, eli sinne se rangeri on nyt saatu pysäköityä parkkiin. Tässä on vielä se kärry, minkä saa lainaan. Tuommoinen kaksiakselinen. Ihan hyvä, just riittää kortti tällaisenkin kiskomiseen. Porterissa on nyt vepasto päällä, koska pitäisi kohta puoli lähteä ajelemaan. Eli täytyy jotenkin tää kärry tästä kikkailla nyt, että sen saisi peruteltua tonne väliin. Ja sitten täytyisi ottaa keula kohti Jyväskylää, käydä palauttaan kärry ja ajella siitä sitten kotiin jo. Kerkesin kuvailemaan ja editoimaankin ainakin yhden Ranger-videon tän reissun aikana. Ja nyt pitäisi lähteä kotiin sen takia, että mä olen se kaverin kanssa käymään Rukalla huomenna. Katsotaan mitä kaikkea keksitään siellä, mutta ajattelin, että pitäisikö ottaa tää mukaan, jos olis kärrynkin ottanut lainaa ja lähtenyt tällä ajelemaan esine, mutta sit mä ajattelin, että en mä tiedä, että mennään kelkkailemaan mieluummin, mutta tällä voi ajella täällä mökillä. Katsotaan, jos joskus saisi vaikka joku roadtrippi jutun aikaan, että voisi olla hauska käydä tällaisellakin vähän pidemmälläkin reissulla niin sanotusti. Se on semmonen rangeri. Todella hauska peli, kun mitä kävin ajamassa, että tommonen pikkupaholainen niin kuin keulasta kattoo ainakin, niin on kyllä hurjan näköinen peli. Mutta juu, sitten vaan tavarat kyytiä nokka kohti Jyväskylää. Ajokeli on tällä kertaa oikeasti todella mahtava, niin todella hauska ajella taas vähän pakulla. Palaillaan asiaan.